Minecraft. Mutta kaikki crafting-resipet on randomisoitu. Tässä haasteessa meidän resipukki on randomisoitu. Eli esimerkiksi aidanhauskraftaamalla saatkin saada aidan. Onnistutaanko me pääsemään pelin läpi, kun yksi Minecraftin perusasioista on sotkettu kokonaan? Lähdetään ottamaan sitä selvää. Okei, heti sitä, alkuun. Mä kiinnitin huomiota tähän Nether-portaaliin tässä. Ai Nether-portaaliin? Mä kiinnitin tuohon jungleen kyllä huomioon. Okei, okei. Kiinnitä sä sinne, mä oon chestin. Asia pihvi. Aqua Affinity. Hei, tämähän voi olla ihan hyvä. Satat sen puu. Mä otan seuraava. Ota okay, koivu. Stone Bricksei. Okei. Okay. Saaks niistä mitään? Stone Bricksei mä saan näistä näin venaa. Koivusta saa 4 akasia fensee. Yes. Mä oon aina halunnut näitä. Mä lapaan mäkin. Kurkkaatko sä sen jungle? Joo, mä kurkkaan tän jungle. Jaha, mä lähden sit toiseen suuntaan. Mä tossa on laivahylky. Mä voisin ottaa sen tosta. Ui, mitä helppi. Okei. Okay. Aika hyvä tommonen family friendly pelastus tohon väliin. Hei, kukistahan saa kaikki eri värit. Näähän kannattaisi sitten sit varmaan kans. Joo, nimenomaan. Mut siis se pieni valkoinen kukka, niin sit tulee arveita. No näistä ei kyllä tullu yhtään mitään. Crafting recipe. Hei, kana. Siitä voitais ottaa pari höyhentä. Joo, ota se kana. Mä en ottanut sitä niin vielä. Tuolla, Otin... tuolla on kylä. Mä löysin kylä. Kanasta se. Tulee... Joo, mulla on Enchant Table. Okei. Okay. Mut, nice. Meillä ei ole lapisolet suli. Se! Tälleen, BTV. Pitäisikö tässä huolestua, kun mä löydän crafting tablea mistään? Sä oot sokee. Hei, vois katsoa tää. Täällä on toinen kylä. Nice. Vuoren toisella mitä? Puolella. Hei, craftari, noni. No niin. Yksi! Koko kylässäkö? Jos mä teen itemfr... Eikö mikä toi? Toi painting. Jos mä teen paintingin, niin mä saan diamantti bootsit. Hei, onko sä löytänyt tikkuu craftiin? En, mutta mä sain pari tikkuu täältä. Tää olis Nethery the Shovel. Tikkuja! Nethery the Shovel. Mitäs me sillä tehdään? Hei, kirjoi! Eiks näe mitään? Täällä on varmaan tyhmin crafting resipe ikinä. 2 tikkuu ja timantti sille, että sä tekisit lapion, niin sä saat sit yhden timantti. Mä ajattelin, jos mä menen tänne jungleen nyt. Täällä on uusi jungle. Okei. Okay. Niin. Tuossa on bambu, niin mä ajattelin, että mä voisin katsoa, löytyykö tää temppeli. Se voisi lähe... Mä löysin tämän uuden suohomman. Arvat, tarvitaanko me varmaan se crafting table taas? Otatko sä sen mukaan? Näin, miten mä sen mukaan otan? Voiko sen ottaa mukaan? Voi. Rikat vaan se. Mut eihän meillä ollut kuin yksi. Facts. Siis vitsi, tää oli taas yksi niitä asteita. Sä ehdotit tätä itse. Mä ajattelin, että tää on hauska ja kiva, mutta musta alkaa tuntua, että tässä menee niinku taas 6 tuntia. Ja tilanne ei auta yhtään se, että kello on 8:30 illalla ja mä ajattelin, että mä kuvan tän nyt valmiiksi. Tässä kohtaa me oltiin pahasti jumissa. Jotta me päästäis eteenpäin tässä haasteessa, me tarvittais toolsit uusien craftien avaamiseksi. Ja näistä tärkein oli se edes jonkun tasoinen pikakse, jotta me päästäis mainaamaan. Ja no, meillä ei ollut ainuttakaan auki. Eikä mitään tietoa, mistä me voitais pikaksi saada. Pitkän pyörimisen jälkeen me päädyttiin siihen, että helpoin tapa saada pikki olisi villakereilta treinaamalla. Koska meillä oli jo suht helppo emerald crafti auki. Niinpä me sitten tradettiin villakereille niin pitkään, että me saatais viimeinkin toi pikaksi treidi auki. Ja päästäis jatkamaan tätä haastetta. Meillä ottaa huge. Niin kuin me ei tarvitse tehdä. Meillä aina nyt mene huhtumaan sinne sai. Niin vetee. Idiotti. Okei. Okay. Nyt on poggers moment. Me päästään nyt viimein eteenpäin tässä pelissä. Vitsi, tää on hyvä, että vielä treidataan Iron Pickaxe silleen, että tässä on Effi ensi kolme. Okei. Mitä? Mä laitan Cobweb Deep Slate tänne, niin sä saat valita, mitä sä vissiin haluut täältä. Täältä saa buketin! Mä saan sulle... Mä saan sulle diamond housut. Täältä saadaan anvili. Okei. Okay. Oh my... Mitä? Hetkone. Jos mä laitan ton tohon. Sä vastaan. Ja näin. Joo. Mitä? Nice. Lapis latsulle. Laitapa sen nopee craftingiin. Kato miten sit tulee. Mut me ei hyödytä tos kyllä mitään. No niin, niin kauan. Hetkonen. Ei oo toi. Blast furnace, niin se armoreri. Tossa noin.
Joo, Dantsi, mä ratkaisin meidän aseongelman just. Joo, kerro. Mä muistelin tossa. Tuppa tähän. Ootapa hetki. Joo. Ai niin. Nyt tää ei tarvita enää kuin arrovit ja silmät. Ja joo, me ollaan ready. Mä muutan tää junglessi takkaamassa lisää emeraldia meille. Onks sulla Dantsi niitä emeraldeja? Kohta on. Hui. Tuuppa tänne niinku asap. Onks se siinä? Okei. Okay. Dantsi. Mene tonne talon sisään. Siellä odottaa sua sun elämästarjous. Minne sä nyt meet? Tuu nyt sieltä pois. Ano. Oota. Jos mä menen tästä näin. Sup, bro. Ota mun rahat. Ota kaikki mun rahat. Ota toi. Mä ostan tuon sun aksetkin. Siis tää haaste oli niinku random craftit. Mut tää on niinku periaatteessa Minecraft, mut me ei voida craftata mitään. Legit. Koska kaikesta tulee aina joku ovi tai vitsi aita tai jotain muuta vastaavaa. Kultaa. Kultaa sun, antaa sulle kultaa ja kultaa. Aa, meillä on arrovillageri täällä. Mulla on stäkki arroveita. Tää toimi. Aa, nice. Noni. Kohtasitko ongelman? Liity Discordiin ja tee tiketti. Me ei löydetä Ender EU:ja. Pitäisikö käydä laittamassa Discordiin tiketti? Mä menen kohta hulluksi oikeesti. Mitä nyt tapahtuu? Otetaan koblee, eks niin? Niin. Me otetaan tikkuja, eks niin? Niin. Sitten tulee mangrove slab blank save, eks niin? Niin. Sitten me saadaan mangrove blanksesta slabei, eks niin? Niin. On siis slabicrafti tekee se Eye of Enderin. Congratulations, you figured it out. Dantsi. Kato mitä mun kädessä. Syy! Ei, ei. Vihdoin. Huomaa, että mä pidin TikTok-tauon. Not good. Oot sä valmiina tähän? Let's go. Aha. Lepas se. Mennään, mä teen lisää. Mulla on vasta 6 vaan. Ah. Mä teen lisää noita iFendereitä. Mä lähden jo matkaan. Nähdään. Nähdään. Siis huomaat, että mä oon antanut summilta viimeiset 2 tuntia ja mä en oo itse tehnyt mitään, kun mä menisin just mennä tohon jungleen, että mä teen crafting table ja veneen itselleni, että mä pääsen nopeammin liikkumaan. Ja sitten olisin, että ei kun niin joo, meillä on haaste käynnissä, no kaikki on random. Oispa vene. Mä näen Trident. Joo, Trident jättää sua päin tota noin. Hei moi. On sun vasemmalla. Ah, terve. Hello. Dantsi Uber right here. Hypätään Uberiin ja matka jatkuu. Hei Uber, pick me up. Oi. Tota ei. Nyt on vihainen asiakas. Nyt on vihainen. Ei ollut tilaa enää. Mulla on -2000. Ei voi olla kaukaa. Siis onks tää näin kaukana? Tulo aavikkotemppeli. Mun. Tää ei oo randomizeri edelleenkin. Ei. Sopast. Mä skeletonit mennä se griifata mut. No, annanko mä heitä yhden siitä alas sitten. Täällä ei kyllä ollu. Nyt meni pahasti hutiin. Fortune 2. Hei, onks sulla se mun Iron pikakse? Ai niin. Mun kattais ota se. Pysähdy siihen. Ja tuu tänne päin. Sup. Dantsin kuriiripalvelu. Kiitoksia. Siinä on toinenkin. Yes. Jos tarvitte Minecraftissa joskus jotain, niin ottakaa yhteys Dantsiin. Sieltä tulee kaikki tarvittava. Dantsi Tech Support. Back at it again. No niin. Hats kunnia. Kiitos. Ei mitään. Ja menoks. No katsotaan, mitäs craftingia meillä on nyt täällä näin. Miks? Ui, lanterni. Niin pitäisikö craftingia? Mä katsot, tää peli mennäs kaatuu äsken. Herran aika. Okei, okay, Dantsi go. Miten mä ammutan crossbowin? Mä en ole ikinä ammut täällä. Onks tää sama kuin normibobi? Ei. Hetkone. Missä kristallit? Siis eiks nyt oikeesti oo täällä? Joo, mäkin katon eka, kun nyt täällä on kristalleja. Hei, priitsa. Vitsi tää tee mitään oikees tää crossbowi. Ja hakkaa päälle. Ai. Pena, mä oon kuolemassa. Mitä? Okei. Okay. Melkein mitään. Äijä vaan seisoo siellä. Okei. Okay. Ai. Odotan. Hetkone. Me ei muuten respawnat. Meillä ei oo sänkyä.
No nyt tästä tuli vähän liian kuumottava. Tota, ihan hyvä, mä en niinku intannu siihen ja suoraan siihen dragoniin. Toi osuu. Toi osuu. Tuleeko se taas? No se oli nopee. No aika hyvä. Hyvä tuuri. Okei, puolet jo tehty. Siis, miksi sä kattoo mua päin? Ai? Tää kuoli tähän. Eipä kuollu. Eipä kuollu. Eipä kuollukkaan. Ei todellakaan kuollu vieläkään. Siis meillä oli kauhea varus. Siis me käytettiin niin paljon aikaa siihenkin. Et me saatiin nää kaikki varusteet. Ja täällä ees oo kristalleja. Arvi. Tossa. No siis älä vaan. Ihan turhaa kyllä. Legit. Hopla. Nice. Pritsa. Taas. Oh my days. Saada sinne. Saada sinne. Kun toi arvi. Oo, oh, melkein. Lähdään siltä syötään melkein tähän väliin. Let's go! Yes! Helppo. Nice. Hei! Kiitos katsomisesta. Muistakaa tilata kanava, jos piditte näistä Minecraft-videoista. Nähdään ensi videon parissa. Moikka!